It's been an emotional season. We faced some pretty big decisions. Buying Dominion scared me, but it looks like this purchase was worth it. Parkers Claimin sinetöity ovi. Aamun koitto sarasti Parker Schnabelin pihalla haalean kultaisena, lähes symboliselta tuntuvana valona, joka pyyhkäisi puiden latvoja ja valaisi pihalla lojuvat huurteiset laitteet. Päivän olisi pitänyt olla tavallinen. Vesipumpun olisi pitänyt jyristä herätessä. Kaivinkoneiden olisi pitänyt lähteä liikkeelle ähkäisten ja miehistön jatkaa armotonta taisteluaan aikaa, säätä ja vaihtelevaa maastoa vastaan. Mutta tunnelma oli erilainen. Kylmyydessä leijui jännitys, sellainen jännitys, joka aina edelsi paljastusta. Parker seisoi varastorakennuksen ulkopuolella vaatimusalueen kaukaisimmassa nurkassa. Se ei ollut tyypillinen varastorakennus. Se oli vahvistettu, tiivis ja uudempi kuin ympäröivät rakenteet. Sen teräsovessa oli huomattavasti hienostuneempi lukko kuin missään muussa rakennuksessa. Useimmat ohjelman katsojat olivat nähneet rakennuksen ohimennen, aina suljettuna, perävaunujen ja polttoainesäiliöiden takana, ilman selitystä. Fanit spekuloivat asiasta vuosia. Kuvausryhmä vitsaili asiasta kahden kesken, mutta vain kourallinen tiesi, mitä holvi todella sisälsi, ja nyt Parker oli vihdoin valmis avaamaan sen. Dokumenttiryhmä aavisti hetken olevan historiallinen. Heidän kameransa liikkuivat kunnioittavalla varovaisuudella ja tallensivat Parkerin ilmeen jokaisen muutoksen. Hän näytti vanhemmalta haaleassa aamunvalossa, ei vuosiltaan, vaan painoltaan. Ikään kuin johtajuuden vastuu ja salaisuuksien taakka olisivat muovanneet jotain painavampaa hänen tavanomaisen päättäväisyytensä alle. Hänen kätensä, hansikkaat ja vakaat, lepäsivät avaimella, joka avaisi tarinan, jota hän oli kantanut yksin aivan liian kauan. Hän puhui hiljaa kameralle, ääni matala ja vakava. Hän sanoi, että yleisö uskoi hänen menestyksestään asioita, jotka olivat totta, ja asioita, jotka eivät. Hän sanoi, että hänen louhimansa kulta kertoi vain osan tarinasta. Loput oli piilotettu, koska hän ei ollut varma, oliko maailma valmis ymmärtämään sitä. Miehistö vaihtoi katseita epävarmoina siitä, viittasiko Parker liiketoimintastrategiaan, suvun perintöön vai johonkin paljon laajempaan. He tiesivät kuitenkin, ettei Parker ollut koskaan aiemmin puhunut tällä tavalla kameran edessä. Parkerin taakse miehistö kerääntyi. Mitch varovaisen uteliaana, Brennan skeptisenä ja Tyson hiljaisena, tarkkaavaisena. Jokaisella miehellä oli oma näkökulmansa, jota olivat muokanneet väsymättömän työn kaudet ja yhteisten vaikeuksien muodostama vaiettu side. He tiesivät, ettei Parker ollut dramatisoiva tyyppi. Jos hän sanoi, että holvin sisällä oli jotain merkittävää, se oli totta. Parker työnsi vihdoin avaimen lukkoon. Lukko kääntyi syvällä metallisella naksahduksella, joka kaikui pihalla. Hän veti kahvasta. Ovi voihkaisi auki kuin vastustellen, paljastaen sisällä olevan pimeyden. Miehistö sytytti valonsa. Säde leikkasi varjojen läpi valaisten hyllyt, joiden reunustuksella oli sinetöityjä kontteja, raskaita laatikoita ja sinetöityjen kirjekuorien pinoja. Mutta nuo eivät olleet niitä esineitä, jotka kiinnittivät heidän huomionsa. Holvin keskellä oli arkun kokoinen teräslaatikko pultattu betonilattiaan. Sen pinnassa oli naarmuja ja lommoja, joista jokainen viittasi paljon pidempään matkaan kuin ne muutamat vuodet, jotka holvi oli ollut olemassa velkakierroksella. Kotelossa oli symboli, jota Parker ei ollut koskaan näyttänyt julkisesti, symboli, joka ei kuulunut kaivosmaailmalle, vaan hänen isoisälleen, John Schnabelil. Parker polvistui kotelon viereen kunnioituksella, joka hiljensi koko aukiota. Kamerat zoomasivat lähemmäs ja rajasivat hetken herkkyydellä, joka on yleensä varattu kuninkaallisille draamoille tai historiallisille paljastuksille. Parker selitti, että tapaus oli annettu hänelle isoisänsä elämän viimeisinä kuukausina. John oli sanonut hänelle vain yhden asian. Sen pitäisi pysyä suljettuna, kunnes Parker ymmärtäisi kullan todellisen hinnan. Vuosien ajan Parker jätti tapauksen huomiotta. Hän tavoitteli juoksujen pituutta, rikkoi ennätyksiä ja siirsi vuoria sekä kirjaimellisesti että kuvaannollisesti. Mutta viime kaudella tapahtui jotain, joka pakotti hänet kohtaamaan kunnianhimonsa rajat. Hän ei selittänyt tapahtumaa vielä yksityiskohtaisesti, vain että se oli muuttanut häntä. Ja nyt tuo muutos pakotti hänet avaamaan arkun. Hän avasi kehyksen pultit ja nosti kannen. Sisällä oli kokoelma esineitä, jotka näyttivät sopimattomilta kaivostyöläisten holviin vanhoja, rispaantuneilla reunoilla varustettuja päiväkirjoja. Vahalla sinetöityjä metallisylintereitä, öljykankaaseen käärittyjä valokuvia ja yksi nahkakantinen tilikirja, paksumpi kuin mikään Tony Beatsin koskaan säilyttämä kultainen arkistokirja. Mutta päiväkirjojen alla oli jotakin muuta, kankaaseen kääritty esine kuin uinuva sydämenlyönti.
Se oli kultaharkko, mutta erilainen kuin mikään harkko, jota he olivat koskaan nähneet. Ei mikään Placer-kultahippu, ei jalostamossa valettu harkko. Tähän harkkoon oli kaiverrettu merkintöjä, joita yksikään Yukonilainen ei käyttänyt. Tarkasti kaiverrettuja symboleja, ja toiseen nurkkaan oli painettu syvälle vaakuna Ikivanha, Harkettu, kiistatta vanha. Dokumentointia varten tuotu historioitsija Keller astui esiin vapisten. Hän sanoi merkintöjen muistuttavan varhaisten historiallisten retkikuntien käyttämiä merkintöjä kauan ennen kuin nykyajan kaivostyöläiset koskettivat aluetta. Hän sanoi kullan olevan puhtaampaa kuin tyypillinen Yukonin kullan jalostus. Hän sanoi, ettei se ollut paikallista, ei alkuperältään eikä menetelmältään. Parker myönsi totuuden kameran edessä ensimmäistä kertaa. Polvissa ei ollut vain hänen kultaansa. Siinä oli kultaa, joka hän isoisänsä oli löytänyt vuosikymmeniä sitten, kultaa lähteestä, jota John ei koskaan tunnistanut. Kultaa, joten hän oli vannonut Parkerin suojelevan, ja kultaa, jolla Parker nyt pelkäsi olevan seurauksia, joita hän ei vielä ymmärtänyt. Miehistön sisäistäessä paljastuksen Parker huokaisi syvään. Hän sanoi, että harkko oli vasta alkua ja päiväkirjat selittivät kaiken. John Schnabelin salainen perintö. Holvi tuntui kylmemmältä Parkerin paljastettua kaiverretun kultaharkon, aivan kuin ilma itsessään olisi liikahtanut totuuden painon alla. Mitch astui lähemmäs, hänen taskulampunsa täristen hieman tutkiessaan kultaan kaiverrettuja merkintöjä. Ne olivat erilaisia kuin mikään, mitä hän oli nähnyt valloituksella, erilaisia kuin mikään, mitä Placer-kaivostyöläinen koskaan jättäisi jälkeensä. Vanha maailmaa. Harkettu, varoitus tai kartta. Brennan risti käsivartensa, kulmakarvat kurtussa, hänen skeptisyytensä horjui. Tyson pysyi hiljaa, keskittyneenä ja katseli Parkeria pikemminkin kuin kultaa. Hän aisti, ettei tässä hetkessä ollut kyse aarteesta, vaan syntyperästä, perinnöstä, kaikesta, mitä Parker oli kantanut yksin isoisänsä kuolemasta lähtien. Parker laski tangon teräskoteloon ja kaivoi arkusta nahkakantisen kirjan. Pölyä nousi hänen nostaessaan sitä leijaillen kuin hitaasti putoavaa tuhkaa. Kannessa oli John Schnabelin nimi kirjoitettuna hänen erehtymättömällä käsialallaan. Kun Parker avasi sen, sivut rätisevät iästä. Hän otti hetken tasapainotellakseen itsensä ennen kuin luki ensimmäisen merkinnän ääneen. Päivämäärä oli käsin kirjoitettu nurkkaan. Se oli vuosikymmeniä ennen Parkerin syntymää. John kuvaili ainutlaatuista kaivoskautta, joten hän oli uskaltautunut syvemmälle erämaahan kuin hänen miehistönsä oli neuvonut. Kalusto oli hajonnut, sää oli muuttunut rajuksi, mutta John oli jatkanut eteenpäin jonkin sellaisen ajamana, jota hän ei suostunut nimeämään. Teksti muuttui äkisti. John kirjoitti löytäneensä kapean kanjonin pääkanavan varrella Paiken, jonne hän päätyi vahingossa karttojensa petettyä. Sieltä, kallion vyörymien ja vääntyneiden juurien sekaan hautautuneena, hän löysi metallia, ei hiutaleita, ei pölyä, metallitankoja, muinaisia, autoja merkittyinä symboleilla, joita hän ei osannut tulkita. Hän oli aluksi ottanut mukaansa vain yhden tangon, mutta palattuaan viikkoja myöhemmin hän löysi lisää, hajallaan läheltä rakennelman jäänteitä, jotka eivät näyttäneet mökiltä tai kaivosmökeiltä. Jotain vanhempaa, jotakin hylättyä kauan ennen kultaryntäyksen alkua. Keller nojautui lähemmäksi ja kuiskasi, ettei tämä kuvaus vastannut mitään dokumentoitua Yukonin kohdetta. Yksikään retkikunnista, eivät edes varhaisimmat eurooppalaiset tai venäläiset maanmittaajat olleet kirjanneet tällaisia löytöjä. John oli löytänyt jotakin dokumentoimatonta ja oli päättänyt pitää sen salassa. Parker jatkoi lukemista. John kirjoitti yrityksestään näyttää tankoa luotettavalle työtoverille toisesta kaivosyhtiöstä, mutta ennen kuin hän ehtikään, mies kuoli odottamatta laiteonnettomuudessa, jota John myöhemmin kuvaili epäilyttäväksi. Sen jälkeen John ei enää koskaan puhunut baarista. Hän piilotti sen ja hän piilotti myös päiväkirjat. Seuraavien merkintöjen sävy muuttui. John ei kirjoittanut löydöstä, vaan pelosta. Hän uskoi, että joku oli seurannut häntä hänen toisen kanjonimatkansa jälkeen, joku joka oli nähnyt enemmän kuin olisi pitänyt. Hän kirjoitti jalanjäljistä puron lähellä, missä niitä ei olisi pitänyt olla, yöllä liikkuvista varjoista, keskusteluista miesten kanssa, jotka olivat kysyneet liikaa siitä, missä hän oli ollut. Hän kuvaili tuntevansa itsensä tarkkailluksi työskennellessään yksin. Hän kuvaili uhkauksia, jotka olivat naamioituneet varoituksiksi. Hän kuvaili syvää ymmärrystä siitä, ettei löytämänsä kulta kuulunut valtaukselle eikä edes Yukonille. Se kuului sukuun, joka oli vanhempi kuin itse maa. Parker pysähtyi ja antoi sanojen painon laskeutua holvin ylle. Hän myönsi, että kun hänen isoisänsä antoi hänelle kotelon, tämä kieltäytyi avaamasta päiväkirjoja vuosiin. Hän ei halunnut periä pelkoa. Hän halusi periä voimaa, mutta viime kaudella jokin muuttui.
Mies lähestyi häntä kaivosmessuilla Euroopassa ja puhui epämääräisten arvoituksin suvun perinnöistä ja kadonneista historiankirjoista. Mies mainitsi Schnabel-nimen. Hän mainitsi kullan, ei tältä maalta. Hän mainitsi uskollisuuden ja kysyi Parkerilta, oliko tämä koskaan löytänyt jotain, mitä hän ei osannut selittää. Sinä iltana Parker avasi laatikon ensimmäistä kertaa. Hän löysi 7 isoisänsä kankaaseen käärittyä harkkoa. Hän löysi päiväkirjat. Hän löysi pienen rullalle käärityn kartan, joka oli sidottu nahkanauhalla, ja sen alta hän löysi hänelle osoitetun kirjeen. Tysonin silmät laajenivat. Mitch astui lähemmäs. Brennan laski kätensä, ei enää epäilevästi vaan huolestuneena. Parker veti nyt kirjeen esiin. Paperi oli rypistynyt vuosien säilytyksestä. Hän avasi sen ja luki ääneen. Poikeni, jos luet tätä, elämä on vaatinut sinulta enemmän kuin odotit. Toivon, että sinusta tulee vahva. Toivon, että sinusta tulee viisas. Ja toivon, et koskaan saa tietää, mitä tämä kulta minulle maksoi. Mutta jos vaara kohtaa sinut, sinun on ymmärrettävä. Löytämäni ei ollut aarre. Se oli todiste. Huone hiljeni. Todiste mistä? Mitch kuiskasi. Parker jatkoi lukemista. Kultaa ei ollut tarkoitettu vietäväksi. Se kuului kansalle, joka oli liikkunut näiden vuorten halki kauan ennen kuin minun kaltaiseni miehet kaivoivat teitä maahan. Äsken, että he kätkivät omaisuutensa suojellakseen sitä matkan tai paon aikana. Heitä metsästettiin. En tiedä kuka metsästi, mutta he jättivät jälkensä symboleihin, jotka näette. Jos tuo polku ilmestyy uudelleen, miehet tulevat etsimään sitä. Jos he löytävät sinut, ole varovainen. Älä luota kehenkään, joka tuntee jo merkinnät. Keller huokaisi raskaasti. Hän sanoi, että laatan symbolit olivat vanhoja heraldisia merkkejä, jotka mahdollisesti liittyivät maanosien välisiä konflikteja paenneisiin aristokraattisiin ryhmiin. Hän sanoi, että jotkut perheet kuljettivat kultaa ympäri maailmaa toivoen voivansa rakentaa uudelleen menettämänsä. Jotkut eivät koskaan päässeet perille, jotkut katosivat kokonaan. Parker laski kirjeen alas. Hän sanoi, että oli vielä jotain paljastamatta. Hän kurkotti takaisin arkkuun ja nosti rullalle käärityn kartan. Hän avasi sen hitaasti, ja miehistö näki sen käsin piirretyn kartan Johnin kuvailemasta kanjonista, punaisen merkin keskellä ja sen alla, John Schnabelin käsialalla kirjoitettuna. Loput ovat edelleen paikallaan. Parker katsoi kameroihin päättäväisenä. Hän sanoi, ettei holvi sisältänyt suurinta salaisuutta, vaan kanjoni, ja nyt kun totuus oli paljastunut, heillä ei ollut muuta vaihtoehtoa kuin palata takaisin. Kirja, joka muutti kaiken. Sinetöity kirje makasi pienenä ja harkittuna Kellerin hansikoiduissa käsissä vahavakuna, joka sopi yhteen tunnuksen kanssa painettuna arkun kanteen. Ja kuninkaallinen sinetti, joka oli vihjannut sukulaisuuteen, joka oli monimutkaisempaa kuin paikallinen etsintä. Kirjelokero tuntui latautuneelta, aivan kuin ruoppaaja itse kuuntelisi. Miehet, jotka olivat kahlanneet lietettä ja romua, kurkottivat lähelle hengityksensä pinnallisena kylmässä ilmassa. Keller työnsi ohuen terän vahan alle ja nosti sinetin varovaisesti kuin mies, joka avaa jotain, mikä saattaisi muuttaa heidän tietämänsä asian karttaa. Sinetin sisällä oleva paperi oli vanhentunut kuivan ruskeaksi, Reunat Horat, mutta muste oli itsepintaisesti luettavissa. Keller luki ääneen, ääni aluksi vakaana ja sitten epäröiden merkityksen levitessä. Sanat kertoivat pakosta ja pelosta, vaurauden viemisestä valtamerien yli ja sen kätkemisestä paikkaan, josta maailma ei edes ajattelisi etsiä. Kirjoittajan käsiala vaati, että käteinen raha pysyisi salassa. Jos se joskus löydettäisiin, seurauksia ei mitattaisi vain valuutassa. Tony kuunteli kädet polvillaan. Miehistö piti kameroita valmiina, mutta jopa linssit tuntuivat tunkeilevilta historiaa nykypäivään siirtävän dokumentin edessä. Keller jatkoi. Kirjeessä varoitettiin, että käteisen haudanneet pakenivat vainoa ja että he kantoivat mukanaan niin vaarallista tietoa, että se saattoi seurata heitä halki mantereiden. Siinä kuvailtiin lähettiläitä ja metsästäjiä, miehiä, jotka jäljittäisivät merkkejä ja karttoja eivätkä epäröisi vaatia itselleen sitä, mikä oli piilotettu. Ohje oli armoton selkeydessään. Hajota kauppaa, hautaa todisteet ja jos paljastuminen oli väistämätöntä, tuhoa kaikki mieluummin kuin anna salaisuuden palata alkuperälleen. Historioitsija taitteli paperin katseella, joka herätti enemmän kysymyksiä kuin vastauksia. Hän sanoi kielen ja sanamuotojen vihjaavan poliittiseen kiihkoon, joka oli peräisin jo nykyaikaisista kansallisvaltioista perheiden ja ryhmittymien keskuudessa, jotka siirsivät sekä pääomaa että käsikirjoituksia selviytyäkseen. Toinen, iästä pienempi ja tummempi kirjekuori pujahti esiin kirjekuoren taitosten välistä. Tonin nimeä ei ollut siinä, mutta käsiala viittasi yksityiseen vastaanottajaan. Sisällä olevassa pergamenttiliuskassa oli yksi ainoa kiireellä, krampilla käsialalla kirjoitettu lause.
Joki kätkee sisäänsä enemmän kuin ruoppaajan. Kellerin ilme muuttui rajaa katsoessa. Hän luki sen kahdesti ennen kuin selitti, mitä kartat tarkoittivat. Ruoppaajaa on ehkä käytetty maamerkkinä eikä holvina, joka osoittaisi veden alle jääneisiin, hautautuneisiin tai yksinkertaisesti virtauksiin ja lieteeseen kadonneisiin kätköihin. Tämä implisiittinen vaikutus muutti löydön mittakaavaa. Kyseessä ei ollut erillinen kätkö. Se oli verkosto, joka tarkoitti levittää vaurautta ja tietoa syrjäisen maaston ja virtaavan veden suojissa. Ruoppaajan ulkopuolella Jukon tuntui puristuvan yhteen hiljaisuuteen. Tony siirtyi luukulle ja tiiraili kannelta alas jokea kohti, nähden ohuen, kovan jääkerroksen ja hitaan, salamyhkäisen virtauksen sen alla. Hän veti nahkapeukaloaan pitkin rintakannen harjaa ikään kuin testaten, purisiko menneisyys. Keller ehdotti, että he jäljittäisivät vanhat kanavat, joita ruoppaus oli työskennellyt. Jos kartat olisivat tarkkoja, säiliöt ja laskeumat olisi voitu sijoittaa Benin ja Edin luo jo vuosia aiemmin, ja ne olisi voitu siirtää tai piilottaa vuoden aikojen vaihteluiden vuoksi. Insinööri varoitti ruoppausajan vaaroista. Virtaukset olivat muuttuneet, rannat romahtaneet ja metalli syöpynyt. Toipuminen vaatisi tarkkuutta ja kärsivällisyyttä raaan voimankäytön sijaan. Tony vaati metodista lähestymistapaa. He luetteloisivat, turvaisivat ja sitten tutkisivat. Valokuva, Sinetti, arkku ja sen asiakirjat kuljetettaisiin turvalliseen laitokseen analysoitavaksi. Kirjeen varoitus kuitenkin painoi häntä. Tämä ei ollut pelkkää aarteen etsintää, se vihjasi takaa-ajoon. Hän kuvitteli vuosikymmeniä sitten miehiä suunnistamassa kuun ja kartan avulla, piilottamassa laatikoita juurien alle ja joen suulle. Hän kuvitteli lähettiläitä piirtämässä heraldisia merkkejä baaritangolle ja oppimassa seuraamaan hajua, joka vain he ymmärsivät. Mahdollisuus, että perillisiä tai metsästäjiä saattaisi yhä olla olemassa karttoihin koodatun tiedon varassa, teki vaarnoista välittömiä. Keller levitti kartan ruoppauskannelle ja piirsi siihen itsevarmalla vanhalla käsialalla piirrettyjä viivoja. Nykykartan huomiotta jättämät paikat oli ympyröity ja ristiviivoitettu. Yksi symboli toistui, ympyrä, jossa oli 3 leikkaavaa viivaa. Merkki, joka Keller sanoi saattavan viitata pudotuspaikkaan tai tapaamispaikkaan. Hän vertasi piirrosta satelliittikuviin ja ruoppaajan historiallisiin ruoppauslokeihin. Kuviot rivissä paikoissa, joissa joki oli aikoinaan uurtanut rantaa, ja niissä oli aukkoja ja pieniä saaria, jotka saattoivat kätkeä laatikon. Tony kuunteli ja omaksui jokaisen yksityiskohdan käytännöllisellä mielellä, joka tekee päätöksiä riskin ja tuoton perusteella. Hän suostui kontrolloituun etsintään, mutta vaati myös, että tietoja käsitellään ikään kuin ne olisivat vaarallisia. Löydön tieto ei pysyisi piilossa pitkään. Hämärän laskeutuessa paikalle saapui miehiä ja ajoneuvoja lähimmistä asutuksista, ja heidän kiinnostuksensa vaihteli ammattilaisista tilaisuuden tullen kiinnostuneisiin. Paikallisviranomaiset pyysivät läsnäoloa, ja Tony suostui vartioituun alueeseen. Hän kieltäytyi laajemmasta julkisuudesta. Hän oli nähnyt, kuinka huhut paisuvat vaatimuksiksi ja kuinka vaatimukset synnyttävät konflikteja. Hän muisti isoisänsä varoituksen kustannuksista. Keller kannatti läpinäkyvyyttä ja asianmukaista suojausta. Tony kannatti kontrollia. Lopulta he löysivät tasapainon, turvasivat todistetun materiaalin, sallivat akkreditoitujen tutkijoiden pääsyn alueelle valvonnan alaisena ja suunnittelivat asiantuntijoiden kanssa retkikuntia joen maamerkeille aamun koitteessa. Sinä yönä ruoppaaja vaikutti vähemmän jäänteeltä ja enemmän uudelleen löydetyn vanhan kartan merkiltä. Tony istui sinetöidyn luukun vieressä ja avasi lyhdyn alla yhden arkun hauraista kartoista. Haalistuneella musteella piirretyt viivat ehdottivat reittejä ja tapaamispaikkoja, jotka ylittivät ymmärryksen rajat. Hän luki John Schnabelin muistiinpanoja reunuksista, kaivosmiehen varovaisesti kirjoitettua käsialaa. John oli piirtänyt symboleja ja merkinnyt ne vaaran kuvailemiseen käytetyllä lyhenteellä. Tony tunsi taloudenhoidon henkilökohtaisen painoarvon. Hän oli odottanut vaurautta. Hänelle oli annettu historia ja sen mukana vastuu, joten reunat olivat terävämmät kuin mikään laillinen vaatimus. Ennen nukkumaan menoa he esittivät skenaarioita. Jos metsästäjät hyökkäisivät väkivaltaisesti, puolustaisivatko he arkkua vai karttoja? Jos tavaroiden kätkeneiden jälkeläiset vaatisivat perintöä, miten vaatimukset ratkaistaisiin kansojen ja sukupolvien välillä? Kysymykset olivat käytännöllisiä ja moraalisia. Vastaukset vaativat neuvonpitoa, diplomatiaa ja rohkeutta, jota ei mitata kultaunsseissa. Tony tajusi, että löydön vartiointi saattaisi maksaa hänelle enemmän kuin menetettyä aikaa tai rahaa. Se saattaisi maksaa hänelle turvallisuudesta. Aamun sarastaessa kylmään aamuun tiimi valmisteli sukellus- ja ruoppausvälineitä pelastustoimia varten.
Historioitsija ja insinööri viimeistelivät koordinaatit, kun taas metsänvartijat tehostivat partiointia. Keller pakkasi turvallisen laatikon, joka sisälsi Sinetissä olevat hauraimmat asiakirjat, ja ojensi sen Tonylle juhlallisesti nyökäten. Mitä muuta Joki kätkikin, arkku oli todistanut kirjeen todeksi. Muinaisjäännöksillä oli merkitys, joka kutsui takaa ajolle. Tony sulki luukun ja tunsi moottoreiden alkavan täristä miesten liikkuessa eteenpäin tarkoitusperällä, joka oli painavampi kuin etsintä. He eivät olleet enää vain kaivostyöläisiä. He olivat suojelijoita, ensiapuhenkilöitä vanhassa salaperäisessä maantieteessä, joka heräsi eloon jokaisen paljastuneen linjan ja merkityn pisteen myötä. Joki avaa suunsa. Aamu sarasti harmaalla valolla, joka teroitti Yukonin reunoja kuin veitsi. Leiri liikkui miesten kiireellisyydellä, jotka ymmärsivät, etteivät he enää olleet tekemisissä yksinkertaisen löydön kanssa. Tony Schnabel seisoi joen penkalla katsellen hidasta virtausta ohuen, murtuneen jään kuoren alla. Kartta, jota Keller oli tutkinut puolet yöstä, osoitti selvästi tähän paikkaan, mutkaan, jossa vesi syveni ja ranta vietti luonnonkoloon. Jos kultaharkkojen kanssa paineet ihmiset olivat piilottaneet jotain muuta, niin juuri tänne se olisi. Miehistö kokoontui hiljaa. Mitch tarkisti Vincin vaijerit. Brennan valmisteli generaattorin vesipumppuja varten. Tyson tarkasti kahluuhousut ja nostoköydet. Keller seisoi kartta kädessään, näkyvästi ristiriitaisena jännityksen ja pelon välillä. Tony antoi merkin. Etsintä alkoi. He aloittivat tunnustelemalla joen pohjaa pitkillä metallitangoilla ja työntämällä ne lieteeseen tunnustellakseen kaikkea luonnotonta. Kylmä vesi nielaisi heidän saappaansa ja turrutti heidän jalkansa, mutta he jatkoivat työskentelyä kurinalaisessa rytmissä. Minuutit kuluivat, sitten tunti, sitten toinen. Pintaan ei tullut muuta kuin mutaa ja jokikiviä. Tonin leuka puristui. Hän oli tottunut kaivostoiminnan pitkiin todennäköisyyksiin, mutta tämä oli erilaista. Kirje ei ollut esittänyt arvoituksia. Se oli antanut varoituksen. Kartta oli ollut tarkka. Jos tänne oli haudattuna jotakin, Joki kätki sen hyvin. Mitch pysähtyi kesken luotauksen ja nosti kätensä. Hän tunsi jotakin kiinteää. Ei kiveä, ei puuta, vaan jotakin metallista, mutta vaimeaa. Tony odotti häntä kohti, sydän jyskyttäen. Tangot asetettiin uudelleen paikoilleen. He tunnustelivat kohdetta uudelleen, puoli metriä pakkautuneen lietteen alla. Tony määräsi pumpun täyteen paineeseen. Vesi sylki joenuomaan ja lähetti sameaa pyörremyrskyä alavirtaan. Tummasta vedestä ilmestyi hahmo, suorakaiteen muotoinen, painava, kääriytyneenä johonkin, joka näytti vanhalta, vedenpitävältä kankaalta ja oli kiinnitetty metallisoljilla. Brennan mutisi kirouksen itsekseen. Tyson sammutti pumpun ja tiimi alkoi puhdistaa mutaa käsin. Kun he viimein nostivat kontin joen penkalle, jokainen mies tunsi muutoksen. Kangas oli vahvistettu vahakuiduilla, jollaisia käytettiin vanhassa merikuljetuksessa. Metallisoljissa oli sama himmeä vaakuna kuin kullassa ja holvin arkussa. Keller kuiskasi, että tämä vahvisti asian. Ruoppaamopaikka ja tämä joenmutka olivat osa yhtä verkostoa. Pakenevat ihmiset olivat piilottaneet useita kätköjä, eivät yhtä, ja he piilottivat ne tavoilla, joihin vain joku John Schnabelin hellittämättömän rohkeuden omaava olisi voinut kompastua. Tony viilsi kankaan läpi yleisveitsellä. Kangas irtosi. Sisällä oli toinen arkku, pienempi kuin ensimmäinen, tehty rautapuusta, joka oli niin tiheä, että terä tuskin naarmutti sitä. Lukko oli ruostunut, mutta ehjä. Tony kampeasi sen auki sorkkaraudalla. Saranat kirkuivat. Kansi nousi. Miehistö nojautui sisään. Sisällä oli kankaaseen käärittyjä ja narulla sidottuja nippuja. Parker nosti ensimmäisen ja avasi sen hitaasti. Sisällä oli päiväkirjoja, kymmeniä, kirjoitettuina kielillä, joita kukaan heistä ei tunnistanut. Täynnä karttoja, symboleja ja matkakertomuksia, jotka olivat ajalta ennen nykyaikaista Yukonin tutkimusmatkaa. Jotkut sivut olivat veden tahriinemia, jotkut repeytyneitä, mutta useimmat olivat ehjiä, kylmyyden ja sinetöidyn arkun säilyttämiä. Sitten Keller avasi uuden nipun. Hän salpasi hengityksensä. Sisällä oli kääröjä, ei paperia, vaan pergamenttia. Paksuja, luonnonvalkoisia, tiiviisti käärittyjä ja vahalla sinetöityjä, samalla vaakunalla leimattuja. Tony tuijotti kääröjä. Jos nämä olivat aitoja, niiden arvo oli mittaamaton, ei kullassa, vain historiassa. Mitch esitti kysymyksen, jota kukaan ei halunnut sanoa ääneen. Miksi haudata nämä tänne? Keller vastasi hitaasti. Koska ne, jotka kantoivat niitä, uskoivat Yukonin olevan turvallisempi kuin heidän jälkeensä jättämänsä maailmaa. He käyttivät erämaata suojelijanaan. He luottivat maahan enemmän kuin hallituksiin tai armeijoihin. Tonin käsitellessä löydön suuruutta metsänvartija juoksi heitä kohti puurajalta. Hän näytti hengästyneeltä ja levottomalta. Hän oli huomannut 2 miestä tarkkailemassa harjanteelta.
Eivät paikalliset, eivät työntekijät, eivätkä kukaan metsänvartijoiden tunnistama. He lähtivät heti hänen lähestyessään. Tony tunsi kylmän aallon kulkevan lävitseen. Se oli alkanut. He palasivat valloitetulle paikalle arkkuteräksiseen kuljetuslaatikkoon kiinnitettynä. Miehistö työskenteli kiireisen hiljaisuuden vallitessa. Tony määräsi Holvin tyhjennettäväksi tarpeettomista laitteista uuden löydön säilyttämistä varten. Varastorakennuksen sisällä hän tutki kääröjä ja päiväkirjoja lyhdyn valossa. Vastuuntunto painoi häntä raskaana. Tämä oli suurempaa kuin kaivostoiminta, suurempaa kuin perintö, suurempaa kuin kulta. Keller käänsi sen vähän, minkä kykeni. Päiväkirjat kertoivat matkasta halki mantereiden ryhmästä, joka pakeni mukanaan tietoa, jota vaikutusvaltaiset miehet pyrkivät hallitsemaan. He kantoivat kultaa rahoittaakseen pakonsa. He kantoivat asiakirjoja, jotka miehet halusivat tuhottavan. He matkustivat valtamerien, myrskyjen ja petosten läpi, kunnes he saavuttivat maailman pohjoislaidan. Ja jossain vaiheessa tuota matkaa John Schnabel oli kohdannut heidän polunsa tai kompastunut heidän jäänteisiinsä tai perinyt heidän salaisuutensa kysymättä sitä koskaan. Sivuja käännellessään Tony tunsi isoisänsä läsnäolon jokaisella huolellisen käsialansa rivillä Holvin kirjanpidossa. John ei ollut pelännyt kultaa. Hän oli pelännyt sitä, mitä kulta edusti. Sinä yönä Tony seisoi Holvin ulkopuolella tuulen raahatessa luntamaassa. Leirin valot lepattivat. Pimeys painautui raskaana puurajaa vasten. Metsänvartijat partioivat pitäen radiopuhelimensa tiukasti kiinni. Mitch ja Brennan puhdistivat varusteita sanomatta sanaakaan. Tyson piti silmällä tietä. Kaikki tunsivat sen. Jokin oli herännyt. Jokin oli tarkkailut kaukaa, odottanut salassapitoon murtoa. Nyt murto oli tapahtunut. Tony sulki Holvin oven hitaasti. Teräs kilisi kylmyydessä. Hän kuiskasi, ettei totuutta voinut enää haudata, eikä myöskään seurauksia. Site, mitä Parker ei enää voinut piilottaa. Yö laskeutui tontin ylle kuin tiukalle vedetty verho, jättäen jäljelle vain pihan yli hajallaan olevien työvalojen hitaan loisteen. Parker Schnabel seisoi yksin Holvin ulkopuolella, hengitys pullistelemassa pieninä pilvinä tuijottaessaan raskasta teräsovea. Sisällä lepäsi perintö, jota hän ei ollut pyytänyt. Kultaharkkoja muinaisilla merkinnöillä, kiellettyjä päiväkirjoja, unohdetuilla vaakunoilla sinetöityjä pergamenttikääröjä ja sukupolvien ajan haudattujen salaisuuksien verkosto. Hänen takanaan leiri liikkui jännittyneen hiljaisuuden vallassa. Mitch tarkisti generaattoreiden polttoainetasot. Brennan varmisti, että raskas kalusto oli lukittu. Tyson partioi aluetta taskulamppu valossa jonkun vaikeuksia odottavan henkilön kohdalla. Metsänvartijat tarkkailivat puurajaa yhä uudelleen ja uudelleen. Kaikki tunsivat näkymättömien silmien painon. Parker astui Holviin ja sulki oven perässään. Lyhty lepatti pehmeästi ja heitti lämmintä valoa metallipöydälle asetettujen pyhäinjäännösten ylle. Hän otti ensin kääröt. Niiden vahasinetit olivat iän säröillä, mutta niissä oli edelleen niiden tunnusomainen tunnus. Hän piirsi vaakunaa peukalolla ja mietti, kuinka pitkän matkan nämä esineet olivat kulkeneet, kuinka monta rajaa ne olivat ylittäneet, kuinka monta elämää ne olivat muuttaneet. Keller oli käyttänyt tuntikausia yrittäen tulkita päiväkirjojen katkelmia. Kirjoituksissa kuvailtiin karkotettuja perheitä, jotka pakenivat mukanaan esineitä, joita pidettiin liian vaarallisina jättääkseen taakseen. He kirjoittivat vainosta ja vaikutusvaltaisten miesten uhasta, jotka uskoivat kohtalon olevan hallittavissa kullan ja tiedon avulla. He pakenivat maihin, joihin kukaan ei seuraisi, maihin kuten Yukonin. Parker nosti yhden muinaisista kirjakääröistä valoa kohti. Pergamentti oli paksua, lähes nahkamaista. Muste oli paikotelleen haalistunut, mutta pysyi vahvana siellä, missä käsi oli painanut sitä lujemmin. Keller oli teorioinut, että nämä asiakirjat sisälsivät sukututkimuksia, koodeja tai jopa alueellisia vaatimuksia, jotka liittyivät esimoderneihin sukulinjoihin. Jos ne julkaistaisiin julkisesti, niiden olemassaolo voisi kyseenalaistaa historialliset kertomukset ja sytyttää kiistoja paljon kaivosoikeuksien rajojen ulkopuolella. Parker laski käärön alas ja tunsi historian painon sykkivän sormenpäidensä alla. Hän ymmärsi nyt, miksi John Schnabel oli varoittanut häntä kirjeessä. Kulta ei ollut todellinen aarre. Tieto oli. Hänen liikkuessaan päiväkirjoja kohti terävä koputus kaikui Holvin oven läpi. Tysonin ääni kantautui läpi, jännittyneenä mutta vakaana. Hän sanoi ajoneuvojen lähestyvän, ei päätieltä, vaan harjanteen takaa kulkevalta vanhalta metsäpolulta. Parker tunsi tutun kylmyyden kiristävän rinnassaan. Hän nappasi lyhdyn ja astui ulos. Metsänvartijat olivat jo asettuneet paikoilleen ja puhuivat hiljaisella äänellä. Mitch ja Brennan seisoivat heidän vierellään työkalut kädessä, mutta katse kohti puurajaa. Ajovalot välkkyivät mäntyjen lomassa ja piirsivät epäsäännöllisiä polkuja oksien väliin.
Ajoneuvot pysähtyivät useiden metrien päähän. Moottorit kävivät tyhjäkäynnillä kuin pimeässä hengittävät eläimet. 3 miestä nousi esiin. Eivät paikallisia, eivätkä kaivostyöläisiä. Heidän vaatteensa olivat puhtaat. Takkinsa liian hienot Yukonin karkeaan työhön. Yhdellä oli salkku, toisella taitettu dokumenttiputki. He lähestyivät hitaasti, mitatuin askelin, ikään kuin harjoitellen jokaista liikettä. Johtava mies pysähtyi juuri valonheittimen reunan taakse ja esitteli itsensä, ei nimeltä, vain yhdistyksen nimellä. Kansainvälinen suojeluinstituutti, kulttuurien elvytysosasto. Viivat olivat hiottuja, mutta niiden läsnäolo tuntui harjoiteltuilta, strategisilta ja suunnitelluilta. Hän väitti tietävänsä joukon esineitä, joiden uskottiin kadonneen vuosisatoja aiemmin ja jotka sisälsivät konfliktien hajottamiin perheisiin liittyviä sukulinjoja. Hän puhui kaunopuheisesti taloudenhoidosta ja globaalista perinnöstä, mutta Parker huomasi hänen katseensa harhailevan Holvia kohti nälkäisenä, jota ei kenelläkään muulla tutkijalla ollut. Keller astui eteenpäin ja seisoi heidän ja Holvin oven välissä. Hän kysyi, mistä he tiesivät muinaisjäännösten nousseen pintaan. Mies vastasi, että kuiskaukset levisivät nopeasti antiikkimaailmassa ja että heidän organisaationsa oli odottanut löytöä lopulta. Hän sanoi, että kaikki Holvin sisällä oleva kuuluu historiaan ja se on luovutettava välitöntä kuljetusta varten. Tony olisi väittänyt, Mitch olisi ärähtänyt. Brennan olisi ottanut askeleen eteenpäin, mutta tämä oli Parkerin maa. Parkerin Holvi. Parkerin päätös. Hän sanoi miehille, etteivät he ottaisi mitään. Salkkumies yritti diplomatiaa. Hän puhui oikeudellisista seurauksista, kulttuuriloukkauksista, ennakkotapauksista ja lainkäyttövallasta, mutta Parker keskeytti hänet. Hän sanoi, että pyhäinjäännökset löydettiin Kanadan maaperältä laillisesti hallussa pidetyltä alueelta ja että ne olivat nyt sekä paikallisten viranomaisten että virallisten dokumentointiryhmien suojeluksessa. Miehen hymy kiristyi. Hän sanoi, että muita osapuolia tulisi, jos instituutti ei saisi esineitä rauhanomaisesti noudettua. Hän sanoi, ettei Parker voinut kuvitellakaan kilpailun mittakaavaa Holvin sisältä. Parker astui eteenpäin, kunnes heitä erotti vain muutama askel. Hänen äänensä oli matala, maanläheinen, raivoisa kuitenkaan nousematta. Hän kertoi miehille, että hänen perheensä oli sukupolvien ajan työskennellyt tällä maalla hiellä, myrskyillä ja uhrauksilla. Hän sanoi, että kaikki historia, joka oli laskeutunut heidän maaperälleen, oli säilytetty huolenpidolla, ei ahneudella. Hän sanoi, ettei kukaan pelottelisi häntä luopumaan jostakin, mitä hänen isoisänsä oli suojellut hengellään. Miehet tuijottivat takaisin, heidän ilmeitään oli mahdotonta lukea. Pitkän hetken kuluttua he vetäytyivät ajoneuvoihinsa. Moottorit käynnistyivät, ajovalot katosivat puiden sekaan, mutta vasta viimeisen varoituksen jälkeen. Tämä ei ollut ohi. Parker katseli, kunnes viimeinenkin valon häivähdys katosi. Sitten hän kääntyi takaisin Holviin. Hän tiesi nyt, ettei salassapito enää tarkoittanut suojaa. Sillä hetkellä, kun hän avasi Holvin kameran edessä, hän oli kutsunut maailman sisään, mutta hän ei katunut sitä. Läpinäkyvyys olisi hänen haarniskansa, joka dokumentoisi hänen liittolaisensa, ja totuus on hänen vastuullaan. Hän astui jälleen Holviin ja laski kätensä päiväkirjojen päälle. Hän kuiskasi, ettei paisisi tätä. Hän kohtaisi minkä tahansa seuraavan myrskyn. Yukonin tuuli työntyi Holvin ovea vasten kuin sinetöidäkseen hänen valansa. Mitch, Brennan ja Tyson liittyivät hänen seuraansa muodostaen hiljaisen uskollisuuden piirin, joka oli sakeampi kuin veri. Menneisyys oli löytänyt Parker Schnabelin, ja hän oli vihdoin löytänyt voimaa kohdata sen.